Moi vaan kaikille. Tänään olisi taas ruokatestiä luvassa. Vähän spessumpi testi tänään. Mä rakastan hyviä pitsoja. Mutta niitä tulee aika harvoin syötyä. Mutta mulla on pari ravintolaa mun todolistalla, että ne pitää kyllä käydä testaamassa. Tänään niistä testataan ensimmäinen. Mun yksi suosikki panimoista sijaitsee ehdottomasti Lappeenrannassa. Tää panimo menee mulla ainakin top 5, ellei top 3. Nimittäin panimoyhtiö Tuju. Ihan huikea panimo, huikeita tyyppejä, huikeita oluita, hienoja etikettejä, hyvää huumoria. Mä tykkään tosi paljon Tujun meiningistä. Jos ette ole testannut, niin suosittelen testaamaan. En tiedä saatavuutta niin kuin laajemmin, mutta mä oon siinä käsityksessä, että ainakin tässä Etelä-Suomessa niin saatavuus on ainakin Keskon kauppojen kautta ihan ok, että esim. Kouvolan Veturin K-City Marketissa niin on ollut parhaimmillaan melkein varmaan, no ei nyt ehkä 10, mutta yli 5 Tujuu valikoimissa, että suosittelen, sieltä löytyy kaiken makuisia oluita kaikkiin mieltymyksiin. Mutta tuossa tämän vuoden, olisiko se nyt ollut kevättä sitten, niin Tuju avasi oman taproomin Lappeenrantaa heidän kotipaikalle. Tässä on nyt vielä semmoinen vähän niin kuin hassu juttu, että heidän panimo on edelleen siellä vanhassa paikassa Lappeenrannassa, missä se on ollut jo vuosia. Niin, koska se panimo ja taproom ei ole fyysisesti samassa paikassa, niin mun käsittääkseni silloin täällä taproomilla ei vielä ole ulosmyyntioikeutta kuin 5 puolikkaisiin saakka. Mutta olen käsittänyt, että heidän tavoitteenaan olisi siirtää panimo siihen taproomin yhteyteen, jolloin nykylainsäädäntö mahdollistaisi omien tuotteiden ulosmyynnin 12% asti. Mutta täällä meillä Kaakon kulmalla on nyt syntynyt pieni hype tämän uuden taproomin ympärille, koska siellä on äärimmäisen hyvää pizzaa kuulemma saatavissa, niin sehän on nyt lähettävä testaamaan, että onko nämä arvostelut, mitä on kuullut ja mielipiteet, mitä on kuullut, niin totta, että onko se pizza niin hyvää kuin puhutaan. Siellä olisi tämmöistä hapanjuuripizzaa laadukkaista raaka-aineista, täytteinä on paikallista lihaa ja näin päin pois, niin ei muuta kuin auto käyntiin ja kohti Lappeenrantaa. Se olisi Lappeenranta, Rakuunamäki, missä on Tujun, panimoyhtiö Tujun taproom. Tää on oikeesti hienoa interiööriä täällä. Hieno interiööri, mutta mennään ottaa vähän pizzaa. Nyt ei bissee oteta, kun ne on kuski hommis. Mutta pitch. Sitten tulikin jo tilaus pöytään. Eli meidän tilaus oli mulle Reiponen pizza, tyttöystävälle Margarita pizza, kylkeen ranut, joihin kuuluu sitruuna aioli dippi. Sitten erikseen ostettuna vielä kapris aioli dippi. Näitten päälle vielä 2 limuunia, kokonaisuudella hintaa 50 €40. Mä jo osaan arvata, että nyt joku tulee kritisoimaan, että onpa kallista, mutta ei mun mielestä. Muun muassa tässä mun pizzassa on käytetty lähialueelta tulevaa paikallista lihaa. Nyt ollaan aidon premiumin äärellä, ei olla missään kotipizzassa, kaikella kunnioituksella kotipizzaa kohtaan. Mä oon valmis aina silloin tällöin maksamaan ja tuen samalla kotimaisia, paikallisia pienyrittäjiä. Nää hinnat lähtee pizzojen osalta, 14,50 on halvi ja 17,50 on kallein, niin ei mun mielestä ollenkaan paha. Reiponen pizza sisältää Reiposen tilan palvikinkkua savitaipaleelta, fiori latte mozzarellaa, tuoretta ananasta, Peltolan blue juustoa ja tuoretta oregaanoa.
pohjana on tämmöinen hapanjuuripohja ilman teollista hiivaa ja sitä pohjaa on kohotettu vähintään 48 tuntia. Millä mä nostan hattua on se, että raaka-aineita on otettu ihan tästä lähialueelta mukaan. Eli tässä on Savitaipaleelta tulevaa palvikinkkuu. Yhdessä toisessa pizzassa on tilateurastamo Ikosen, joka sijaitsee Simolassa Lappeenrannan tuolla kupeessa, niin niiden makkara ja kolmannessa on paikallisia kanttarelleja käytetty. Meikäläinen alkaa tässä epätoivoisesti askartelee palaa tuosta pizzasta. Jos nyt aletaan arvostelemaan tätä Reiponen pizzaa, niin sanoisin näin varovasti, että saattaapi olla kaikkien aikojen paras pizza, mitä on ikinä syönyt. Tässä pizzassa toimii kaikki. Toi hapanjuuripohja on ihan älyttömän semmoinen mehevä ja maukas. Tomaattikastike, siinä on makeutta, pientä yrttisyyttä. Ei tule kyllä miinuksia mieleen, oikeastaan minkäänlaisia. Reiposen palvikinkku, mehevää ja maukasta. Peltolan Blue, mien esim. Aurajuustosta tykkää yhtään, mutta Peltolan Blue on mun mielestä paljon miedompaa, niin se toimii. Ananaksen makeus, mozzarellan täyteläisyys, oregano, kaikki toimii. Reiposelle reipas arvosana 5/5. Suolaisuus, makeus, yrttisyys, kaikki balansoitu täydellisesti. Fritz Limo toimii. Mulla appelsiini, tyttöystävällä raparperi. Pääsin margarittapizzaakin maistaa. Siinä stracciinojuustoa, fiordelatte, mozzarellaa, pecorinojuustoa, tuoretta basilikkaa ja neitsytoliiviöljyä. Oikein kiva täyteläinen juustoinen kokemus. 4,8 sille. Erityismaininta noista dipeistä. Todella hyviä. Täytyypä sanoa, että nyt löytyy kyllä todella hyvä mesta. Laadukkaita oluita. Siellä on tuju ja sitten vierailevia oluita myös. Ulosmyynti 5,5 asti tosiaan lainsäädännön takia, että tämän vuoden loppuun mennessä olisi tarkoitus sitten panimo siirtää tänne, mutta erittäin laadukas paikka. Huippuoluet, tosi hyvä ruoka, henkilökunta ainakin 7/5. Suosittelen kaikille, hype on todellinen. Me nautimme tosi paljon ja tulemme ihan sata varmasti, jos henki pihisee, niin vielä tänne uudestaan. Interiööri on todella tunnelmallinen ja tästä ei niinku löytynyt mitään en nyt keksi mitään valitettavaa, siis yhtään mistään. Että suosittelen, jos olette Lappeenrannassa päin, niin Rakuuna mäelle, Tuju Tap Room, huippupizzaa. Kiitos, moi. Vielä videon lisäyksenä, että jos asutte Helsingissä tai siellä suunnilla, niin Helsingissä olisi samanlaista settiä tarjolla. Ruokalista ihan suurilta linjoilta täysin samanlainen, pieniä lisäyksiä, pieniä erovaisuuksia, mutta suuret linjat samat. Helsingin Viikissä on yksi mun suosikkipanimoista, nimittäin Cool Head. Ihan loistavia, muun muassa hapanoluita tekevät. Niin heidän taproomilla on kans Sour Dough Pizza Crew pizzaa, joten suosittelen lämpimästi, että menkääpä sinne testailee. Täytyy vielä sanoa, että minä aloin miettiä tämmöistä niin kuin hyvän ruokakokemuksen, siis tämmöistä filosofiaa, niin totta kai se, että ruoka on hyvää, on se ykkösjuttu, mutta se, että siellä on hyvä fiilis ja sen paikan ympärillä on positiivinen fiilis, niin se on toinen tosi tärkeä juttu, koska mulla on siis, että siitä jää siitä, kun sä käyt syömässä siellä paikassa, niin sulle jää semmoinen tosi hyvä olotila.
näin mulle kävi. Toi niinku tujun koko se meininki, se taproomin interiööri, henkilökunta, kaikki, niin siellä on niinku ihmisen hyvä olla. Se olisi kiva vaikka joskus viettää vähän niin kuin pidemmällä kaavalla iltaa ja siellä maistella loistavia oluita ja syödä hyvää pizzaa. Et ihan oikeasti, ihan, että jos ruoka on 5/5 ja sitten vielä sen paikan atmosfääri on 5/5, niin sehän on yhdessä semmoinen 10/5 niin kuin nopean laskuopilla. Että en kyllä muista, koska olisi viimeksi tullut näin lämmin olo jostain ravintolasta. Että suosittelen oikeasti, jos olette vähänkään täällä Kaakonkulman suunnalla, niin menkää Tujun taproomiin Lappeenrantaan. Vilpitön suositus. Nähdään seuraavilla videoilla. Se on moro.